Onko siitä kaatunut puu? On. Mistä se polku menee? Mä näin tän! Te meni tonne tuttaan. Siihen kukkaa. Missä mun oti on? Tuolla. Siihen. Totta. Niin, onko siinä vähän tuommoista aamukastetta? Vähän märkää yöllä tullut siihen. Ne ei ole satanut, mutta on tullut semmoista aamukastetta. Mä kattelin ne mummit. Niin, eilen sillä vesipyssyllä, kun sä kastelit. Joo. Mä kattelin ne mummit. Mm-hmm. Ja kukat kastelit ja mitäs vielä? Eva, mä kattelin noituta tuolla. Niin, perenä kukat kastelit. Joo. Joo. Mä menen tuonne pitkään. Mitäs on? Ja toi on avain. Se on avain ja... Ja onks täällä, onks täällä toi veto? Sitä etu, tai... minä en kuule niistä. Minä luulen, että tässä on etu tai tää siis niinku neliveto tai etuveto. Tää on neliveto. Joo. Tässä on nyt neliveto päällä. Kaja mennään näin ja sitten mennään näin. Ja kannon päälle. Niin ja sitten oi, nyt syvätti. Tänne pallo. Tuo. Teistä vielä kuvaan. Lä. Sinne voi heittää noita, mitäs ne onkaan, semmosia kiekkoja. Sitä heitetään. Yksi heitto. Miten sitä heitetään tuolta tuommoista kuulapalloa? Mitä? Sitä hiekasta kaikki jäljet pois pyyhitään. Noin, hyvä. Hyvä, hyvä. Just noin. Joo. Silleen ne tasoittaa aina, että näkee sitten kuinka pitkälle on hypännyt. No. Hyppy. Ooo. Taitaa olla kolmiloikka, hieno. Viere, tästä lähtee se reuna. Tästä pitää. Y, T, nyt. Oi, oi, oi.
Läpä menet lujaa. Ote siihen toin ja sitten moottori päälle. Uttitta tykkämme ei ole viiti tuotitteettena tai tämän hummelen. Joo. Ja toi pitää laittaa tohon. Mm-hmm. Ja toi pitää laittaa tohon. Ja toi pitää laittaa tohon. Hienosti. Ja toi pitää laittaa tohon. Ja sitten toi pitää laittaa tohon. Mm-hmm. Ja toi pitää laittaa tohon. Ja. Oi, nyt meni pitkälle. Otan auton tuolla oveen, niin sitten teet tuonne suhtoa vettä tonne taloon, tonne. Laili taloon tuottaa vettä tonne. Niin. Otti tuneet ennenne leitaron ulon, sitten tänne ilattain totteen. Ei sitä saa enää. Sinne meni Imatran koskeen. Se loppatte. Se sanoi, ottakaa lisää lippiksiä. Ostakaa lisää lippiksiä. Se sanoi toi Imatran totti. Niin. On siinä ovi tuolla. Nyt oota, kun Eelis tulee. No nyt sä oot mielissään kyllä, kun irti saa. Ja hienosti neiti kolmella jalalla. Mennään myö eteenpäin. Menkää, minä mennään. Pou, tule, mennä. Kopi karhuille. Soita vaan. Karhurumpu soi. Oikein varovasti, koska sitten täällä on. Hyvä. Mene.
joskus sivusta. Hyvä. Tuosta vetäset sillä. Tuosta. Tuosta vedät sillä. Sieltä, just noin. Sit tosta noin ota. Laitat sen tuonne alas ja sitten tuosta vedät ja nyt vedät ylös. Mitä? Sain paljon mustiloita. Sait paljon. Siitä se lähtee kuule. Tuolta. Poimitko sinä lakkoja nyt, Eelis? Kato, että mitä rana on. Näytä. Mitä sulla on siellä? Se on lakka. Joo. Onko se nauha menee tämä? Hyvin. Mistä tuo kokeilepa tätä? Tää on niin korkealta se menee niin, että vaihdellaan. Ei ihan. Ei ihan. Etu siellä touhua ruokien kanssa. Tulee niin kohta syömään sitten. Täällä on sulle kuule herkullista nakkisoppaa. Oh no! Tuossa. Mitä? Noin pitkälle. No hei hei sitten vaan. Hei hei sitten vaan. Nähdään kohta. Nähdäänkö? Joo. Mutta semmonen niinku ajopeili. Ahaa, Eelis lukee täällä. Istuuko tästä nousta tosta tunnelista ton jalan alta? On tää iso kakka. No se on iso kakka. Oho. Oho. Niin. Onko niin iso kakka? On. Kovaa kakka. Mitähän se on syönyt? Se on kakkanut houtuute. Niin. Se on kakkanut housuun. No se on kakannut housuun tämä. Mikä lie on tämä ihmeotus? Sillä tuli kivikotoan kakkatil. Kivikotoan? Onko paksu tikku? Ota niin paksu tikku. Oi hyvä Eelis. Mä sain te tiimi. No sait. Tulee hieno aita sulle siihen.
toinen aita vai? Tuli tähän toi toinen aita. Tuo on ne vesikaita. Onko se vähän niin kuin vesipato vai mikä se on? Vesipato. Te tulee vettä tees. Te tulee vettä tees. Sitti pitää latentaa tämmönen. Että ne vedet ottaa tulenaan. Tämmönen on tämmönen velenappuja. Sitten tämmönen on tätä puttutta. Ja sitten... Käy hakemassa. Hai pallo, pallo, pallo. No niin, hyvä, hyvä, hyvä. Pitää ottaa se ruohikko. Mikä rasainen. Taasko se jäi siihen kiveen? Jaa, se kun sä kastuit. Sä oot jo kastunut, ei haittaa. Nyt tulee pelastuspartio, puuhapete. Noin. No niin. Sait saalista. Hyvä, kiitos. Minne meni? Kato, 1, 2, 3. Miten ne tulee tuolta ylös, nuo linnut, kun ne sukelsi sinne. Ja tätä pitäisi leitetä tuommoinen aita. Minne se isi lähtee? Voi. Vielä irrottaa narun. Lätätkin. Mulla oli päälle. Hyvät mäkijuoksut. Kyllä, näin. Huonolla menestyksellä. Hyvä, Eetu. Koko aika se juoksee. Näetkö sä Eelis, miten sä laitat sen? Laitan loppumatta tosta, kato. Tuo saat sit isona, Eetu, kalastaa. Aha. Laitetaan sinne. Meni. Varoittiin sun viikset jää väliin. Niin. Miksi tää vesi on näin alhaalla? Mato on jossain hukassa. Näette tänne veteen vai ei? Se mato vai? Joo. No totta kai. Kun mä löydän ne kata. No, koska siis 2 kertaa. Siellä on kivi pohja. Sulla on nyt liivittyä käytössä. Joo. Kävi joku. Kato. Vähän pomputtaa, näetkö? Nyt on kala. Oi, siinä. Nyt siellä tulee kala. Oi, ei se karkas. No. Eikä. Mitäs meille? Oliko se mun vika nyt? Kai se on. Se on iso kala. No niin, no, se oli niin isot kalat, että säikähdistä. Joo. Ne tuli ulle toi iso kala. Tää se ensi kerralla ylös asti. Tää tuli ulle. Katsotaas nyt taas. Katsotaas nyt. Taasko siellä on kala? Nyki. Kato kiinni. Otta tuu leittoa kala. Tarttunut. Otta nyt tuu leittoa. Otta tuu leittoa. Mitä laatte tämän onnella? Mato ongella. Ja mato ongella. Siirretään taas vähän kauemmas. Tulee meitä lähelle koko ajan. Eikö nyt mennä? Nyt otetaan ylös. Odota. Ui, hyvä. Oi, kato pikkukala. Kauheen kokoinen kilohaili. Oi. Oi, semmonen ahven. Onko Eeliksen ensimmäinen kala? Pidä kahdella kädellä kiinni. Pidä vavasta kiinni. Pidä kahdella kädellä kiinni. No niin, katoppa.
Semmoinen kala. Semmoisen onko kala. Se iso kala, Elis? Ei joo. Ei joo. Semmoinen pikkukala. Pusu. Se oli pusukala. Hei, tästä takaisin. Ja. Päästetään sinne. Hyvä. Me olemme tottaan Ivarolla. Joo. Me löydettiin tämä lempipaikka. Löydettiin lempipaikka? Joo. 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 Onko tämä se meidän lempipaikka? On. Mm. Oli tuolla, tuollakin oli yksi hyvä paikka. Voi hurra. Poliisikoira. Onko se vähän saman näköinen? Onko se tämmösen liivi? Ei ole totta. Tää on pikkasen iso vielä, mutta tää on tehty niinku... Oho! Vau! Kylläpäs kävi tuuri. Näytä mitä sä sait poliisilta. Voi ihana! Poliisiauto. Eikö se ole vähän poliisiauto? Kyllähän ne vähän on. Lentäjä kautta poliisi. Kyllä kyllä se on se, jonka verran tuli. Käytiin Kuhmossa. Missä te olitte? Mentiin eka Leppävirralle mökille ja sitten siitä Kuhmoa ja sitten vielä vähän talvella toiselle mökille. Oi ihana. Näytä. No niin. Joo, näytä ei mitään, hauskaa päivää. Sanot sä heippa Elis. Moi. Hei. Oi, kun hyvin meni menomainen. Elämä on takana.